Jaha, mitä sä teet? Availen sun kännykkääs. Oh, jaa. Eli Väksy Multimedia Team. En esittelyvideo itse asiassa. Haudataan Tankerotink. Ehkä sinne jotain tulee. Vaan aletaan tekemään oikeasti jotain järkevää. Eli leikitään kännyköillä, läppäreillä ja mennyt mun Canonia tuolta. Pääasiassa kuvataan videot Jyperin 600D:llä Full HD:na oletettavasti. Full HD:n lähestulkoon kaikki. Ja no okei, 540 ei voi kuvata muuta kuin koneessa kiinni ja 800 kertaa 600 resulla max muistaakseni. Eli lähinnä tehdään kaiken näköistä, varmaan Ubuntu-esittely tulee, sitten ehkä jotain kaikkea muutakin, ehkä jotain unboxista samalla kun tulee rahaa ostaa jotain. Ehkä esitellään projekteja, tai niitä on ollut toisella on projekteja, ei mulla mitään oo. Ja joskus ehkä oikein kuvataankin jotain. Jos mä saisin Ubuntussa vihdoinkin toimimaan koodenlivenä, mä voisin tehdä valokuvakoosteen, mitä mulla siellä on ollut. Tosiaan kaikki videot oletettavasti muokataan Ubuntun kautta, Debianin kautta Linuxiin, koodenlivellä, mitä ei saa Windowsilla, tarkka huomio. Mahdollisesti jos mä oon kotona, niin voi olla, että mulla on Vegasi käytössä pöytäkoneella täällä. Läppärillä ei ole kuin Ubuntu ja koodenlive, joka ei toimi, koska MTL-kirjaston SDK on epäpätevä laitos. No niin, joo. Niistä on tehty Jyper, mä voisin ottaa kameran itselleni, niin sinä voit selostaa. Niin, mitäs tässä? Me tosiaan aiotaan aloittaa varmaan Ubuntun esittelyvideolla. Ja ehkä tarkistetaan toimiiko Frapsi Vinessä. Onhan niitä muutenkin softia, mulla on Frapsi vaan nipautetumpi. Mutta meillä on, sitten tulee koodenlive ja Ei kun FMPG ei kyllä oikeastaan mitään tarvii. niin, no. Katsotaan nyt mitä kaikkea me esitellään. Jänniä asioita. Pieniä pätkiä, sellaisia hyödyllisiä hommia ja käytetään tossa. Tidii. Ei kyllä näe mitään. No, Niin, joo. koska se on sensuroitu. Tää ainakin tulee vielä vähemmän sensuroimaan tarkennus kuin se. Ei kun se ei ole, automaattitarkennus ei ole päällä. Ei kun onpa se päällä. Ja, mutta onko se Eipä se firmwares? Onko se firmwares, joka se automaattitarkennuksen? Ei. Digijärkkäreissä ei ole mun tietääkseni hirveästi automaattitarkennuksia näissä videokuvausjutuissa. Tässä on, mutta se on pois päältä. Vaikka se näyttää sulla objektiivista päällä. Niin, kun sillä ei ole mitään tekemistä sen objektiivin napin kanssa. Joo, jultavasti me tässä pohdittiin, että jos me jossain niinku revitään rahaa tarpeeksi, niin varmaan ostetaan yhteiseen käyttöön, vaikka no voi mäkin sitä tämmöispaksa, Canonin oma 50 millinen 1.8 aukolla oleva kiinteä 50 millinen opiska videokuvauksen, koska aika monta tässä käyttää sitä, mun kaveri kuvasi laskuvideonsa, tai se on vasta 50 millisen videokuvauksen, koska se on kuitenkin kiinteä, siinä on kohtuullisen hyvä aukko ja muuta jännää. No niin, mutta tältä tämä siis ihan näyttää ensinäkymältä tämä Ubuntu. Siitä sitten ensimmäisessä varsinaisessa videossa. Ellei mä ehdi saamaan sitä koodenliveä tänä illalla toimimaan. Kyllä se meillä itse asiassa toimii tällä koneella. Mutta ei mun koneella ja siellä on kaikki mun kuvat. Ei, mutta itse asiassa voisiko olla mahdollista, että kun siinä on se ongelma, että meinasin tosiaan, että voisi tehdä niin, että kun meillä on vain tanssit parin kuukauden kuluttua, että yksi voisi tehdä niistä jonkinnäköisen kivan videokoosteen ja vähän juttua niistä, mutta kättöstä toinen tanssii myös, niin siellä meillä ei periaatteessa ole kuin ketään, joka niitä kuvaa, siellä mä hälytän Lahdesta kaveria. Kyllä mä aina yhden kuvaajan löydän. No joo, mutta kuka tänne Korpeen jaksaa tulla? Ei, mä löydän kuvaajan ihan tuolta koulusta, kyllä joku katsomosta. Laitetaan vaan kamera sinne pystyyn. Joo, tosiaan meillä kauhean kovaa, sen verran voisi kamerasta höpöttää, että meillä kauhean kovaa valikoimaa on, että meillä on 12.55 kittiputkea, sitten täällä Jyperillä on se, mikä se oli, 55200 teletsuumi. On
55250. Ei se ole 250. IS2. Sitten tästä löytyy tällä hetkellä, meillä on kuvauksessa. Se on se 1855 kitti, sama mikä Jep. mulla. Plus sitten tietty tää sit Jyperillä on myös 270 Speedlight salama. Mutta niistä enemmän sitten kameravideolla, joka tulee kans jossain vaiheessa. Ehkä mahdollisesti. Hyvin mahdollista. Hyvin Mutta mahdollista. kiitämme tähän, niin kuin aina, hauskaa iltaa. Näkemiin.